Joo, sielläpä se teette, että termo voi lämmittää. On kuuma. Terve vuo. Niin tosissa, silloin kun ostin tämän 4 vuotta sitten, niin lueskelin netissä, oli paljon kommentteja, ei kestä se kiertovesilämmitin, että männö vuotte jummii tämä. Mut en oo kesällä muistanut kesäisin tätä edes pyörittää, mutta kyllä se voi jo 4 vuotta ainakin pelaa. Kyllä muuten lämpii äkässä reaktori talvella, kun pistää tämä ja tuo oman lohkolämmittimen vielä päälle, niin se on hetkessä taavetti kuule käynnistys valmis. Joo, otetaanpas nyt tuonne pressuhallin puolelle tämä potilas ja ruvetaan mikäs tämä on? Onko tämä olka-akseli vai mikä myö säretti sillä metässä tämä tässä? Hirveet välykset tuli, kun ojettiin siihen kiippeen. Tai minähän se ajoin turhakaan, että sitä teitä on syytteen, mutta Joo, pusketin tosissaan horsmikossa, kun pitkä horsmikko oli, niin siellä oli semmonen valtava kivi. Siinä oli vähän pehmeitä, minä luulin, että se jäi kiinni siihen vähän, kun se alkoi sutia lyömään. Enkä huomannut, että tämä oli sitä isoa kiveä vasten. Ja kun pusketin, niin siltä nyt särkyi jotakin. Katsotaan, suohanko se ihan sepitettyä kuntoon, vai pitääkö ruveta ihan osia tilaamaan. Sitä on nimittäin joku seppä jo aikaisemmin sepittänyt, niin en tiedä miten sitä löytyy. Katsotaan. Olisi se surkeata tehdä näitäkin hommia, jos ei olisi tätä pressuhallia tullut silloin aikana hommattu. Eihän tätä nyt voi tietenkään verrata mihinkään autotalliin. Mutta paljon mukavampi tässä tämmöistäkin hommaa on tehdä, kun tuolla taivasalla, kun vettä sattaa ja on kylmä tai siinä pienessä pimmeessä katoksessa. Oli kyllä hyvä hankinta siihen rahaan. Tähän tämä oli 7,5 sattoa. Kotiin toimitettuna ja huutokaupat komissa. On annut sanoakin aikaisemmin, mutta sanonpahan tuossa, että oli hyvä. Onneksi tuli osto. Joo, mahtuskohan tähän vielä Fiatti tähän kaveriksi. Mä en tiedä, siinä on rukkipiikit, niin sillähän voisi nostaa keulaa. Vai jos uskaltaa katsoa. Ei mulla semmoista tunkkia taida olla. Pitäisi olla jo pullotunkki, että sais nostettua ton keula yli. Niin mietin, että otan tuon koko pyörän tuosta poikkeen. En tiedä, otanko tuon ripustukset tuosta sitten vielä irti. Tai tuon koko olka-akselipaketin tuosta irti ja katon sitten vaan kokeilen tuossa paikallaan. No, katsotaan. Jaha, Pietukki siellä herkkupaloja ehtii pellolta. Se tykkää noita jäniksen papanoita syö. On minä sitä muutaman kerran kieltänyt, mutta kaipa se itse sitten tietää, mikä sille on parhaaksi. Eikähän sitä tiedä mitenkään hyviä ne on, kun ei ole tullut ikinä maistettua. Joo, katsotaan, mahtuuhan se Fiatti tähän helposti. Tämä 13 metriä pitkä.
Joo, sehän nousi hyvin ilmi. Ei tainnut edes mitään särkyäkään. Tää laittoi nyt ehkä joku pukki vielä varmistamaan tuohon alle. Sopi vähän kevennettyä tuota Fiatin taakkoa sitten. Ja helposti mahtuu, ei tehnyt tiukkoakaan. Katsotaan. Tähän jää tilloa vaikka millä mitalla. Vaikka olisi linko tuossa Fiatin perässä, niin silti mahtuisi vielä ovet kiinni. Hyvä. Se tämmönen kävi sitten. Hyviä se kääpi. Sitten mä laitetaan tuo. Siihen varovasti laskettaa vähän painoa tuon pölkyn varraan. Näin. Joo, niin kuin näkyy, niin joku sitä on tästä nyt männyt. Mä veikkaan, että onkohan se sitä poorilta hypännyt. Tai sitten tätä pitäisi vaan saada kiristettyä. Onko tämä poltti kierretteet korkannut tätä tai jotakin. Mutta kokeillaanhan se levittelee. Joo, eihän se Pietutiellä mitään jäniksen papannota syö, kun miten sinä Pietutiellä oikein harrastat? Katsopas, sillä on joku peltomyyrä, vai mikä sillä on? Niin, sinä oot siellä myyräjahissa. Oho. Pitäisikö se kuule lopettaa se myyrä, kun se vähän ei taida olla ennen leikkikaveriksi sulle siitä. Noin. Ei kato jätetä kitumaan. Äläkä syö sitä, hyi. Joo, hieno saalis on. Hyvä. Hyvä, jätäpä siihen. Ei syö sitä, ei. Et tule kyllä minua sitten sohvalle nuoleskelemaan nuomasta, kun se oot syönyt. Pietu, annapa olla. Joo, semmonen. Joo, otetaanpas tämä pyörä pois, niin olisi vähän helpompi. Enemmän tilloa tässä työskennellä. Katsotaanpas lähtisikö nämä tällä ihan 26. Hyvin lähti. Joo. Mun on tässä vähän tätä välystä vähän joka suuntaan. Tätähän me kokeiltiin silloin kiristetty, mutta se ei kyllä liikkunut ei suuntaan eikä toiseen. En tiedä minkälainen patentti. Toivottavasti tätä ei olisi hitsattu ihan jäykäksi, että tämä saisi purettua. Tämä varmaan tämä on joskus joku hitsannut tähän rälläköitävä nämä saumat varmaan auki ja sitten kokeiltava tuosta ahkastassa. Kokeillaanpas nyt mitä tapahtuu. Katsotaanpas liikahtaako se minnekään suuntaan. Ei se kyllä lähde. Oi hitto kun on hitsailtu tämä tähän kyllä. Huolella kiinni. Hirvittää vähän rälläköjettiellä kun tuo pressu suottaa kipinästä vähän reikkiä ottaa.
Jaha. Senkin takia se oli siihen hitsattu kiinni. Sitä on ehkä joku joskus vähän sepittänyt, kun eihän tiedä, kun tuosta irrotti nuo saamat, niin lenti tuo pultin kanta poikki. Sillä on pieniä kiviä tuolla sisällä ja muutto. Joo. Mielenkiintoista. Se joku vaijata parisatto taas maksaa tämä uusi olka-akseli. Anteeksi, jos sen nimi nyt ei ole olka-akseli, kun minä en muista mikä se on nimeltä, mutta se suottaa olla olka-akseli. Mutta en tiedä purkaamolta sitten löytyisikö tuota halaimmalla. Kokeilepa suottua tuosta poikki. Voi heittelyä, kaikenlaista omaa elämän pelotonta sitä pitää olla. Se onpahan se, kun montakohan omistajia tämäkin on nähnyt. Kaikenlaista seppeistä on liikkeellä. Katsos mitä tapahtuisi. Antaa tämmöstä. Ei tuo mitään. Mitenköhän tämä on tässä nyt? Nyt lähtee tästä tämä rikka. Näin. Ei vitsi, se on vejetty täältä sisäpuolelta hitsattu kiinni tuohon. Joo, eli nythän tässä on käynyt varmaan sille, että se on jolta edelliseltä omistajalta nämä poorit rapsahtanut tästä akselinpiasta poikkeen. Sitten se on vaan työntänyt tämän näin. Ja tähän on laitettu tämä iso tämmönen aluslevy ja siihen on vejetty sitten hitsillä kiinni tuo olka-akseli. Mutta kyllähän se, jos tulla yleisillä teillä näillä ajellaan, niin tämmöisiä patenttia ei ehkä soisi näissä olevan. En tiedä, siinä jos jotakin sattuu, niin siinä kun tullut sitten onnettomuustutkintalautakunta ja muut selvittämään asioita, niin mitenkin se vakuutusyhtiöstä suhtautuu tämmöisiin tapauksiin. Niin pyritään nyt uusimaan tämä alkuperäistä vastaavaksi mielellään. Vaikka siinä voi nyt tovi kestää. Ruveta ehtimään varmaan osia. Mutta irrotetaan tämä nyt ja katsotaan miten me tarvitaan siihen. Se on sama periaatteessa vette tuosta nyt rälläkällä poikki tämän, kun ei mulla ole ei oo vinkua, millä saisi sieltä vinguteltua. Kaikenlaista patenttia sitä pitää keksiä. Eipähän tässäkään nyt mitään vikkoa tämmöisessä patentissa on, jos sitä tosissaan omalla kotipihalla ja tontilla ajellut. Kyllähän se siinä kestää aikansa. Kunnes joku puupia tullut ja ajaa sen kiveen. Mä en tiedä mikä siitä on sitten. Mikähän siitä on sitten männä? Kun ei se aikaisemmin näin väliä ollut, vaikka tämä sama patenttihan tämä tässä on ollut sitä asti, kun minä olen tämän omistanut. No rälläköjään tuosta nyt poikki. Joo, nyt kävin laittamassa tämän kipinäsuojan tähän akkurälläkkä, niin kuin jollain videolla joku mainittikin siitä, että kannattaisikohan olla se paikalla. Eipähän purkannut siliin nuomalle tämä laikka sitten liian leiposti, jos tämä haijaa. Suojaametkin kun ois vielä. Ettekäti korra. Kuulosuojaimet ois kyllä aika kova sana. Oiskohan mulla teillä semmosia? Ei tietenkään oo. Kyllä se jo kato nyt taittaa sitten. No eikö lähde vielä? Lähti. Tuolta on vielä kiinni. Mikä se sitä sun? No.
Vitsi kun se on hitsattu tänne. Mitenkin se kun... Ai vitsi kun se on vajettu tuohon. No millä se tästä nyt suohan, kun se on vajettu tähänkin jo kiinni. Hitsi on sulanut tähän valumöyhkäleeseenkin, tähän valukappaleeseenkin. Jos varmaan tuosta rälläköjä tuo tasaiseksi ja kokkelan naputella tuohon jolla. Tässähän ne on ne poorit oltava tässä, että toivottavasti ne nyt ei oo pilalla. Sitten joutuu ostamaan tämänkin. No niin, kuka sillä tunnustaa? Kuka on tämän tehnyt? Siellä, sinä. Ootko sinä tehnyt tämän? Voi että. Oisit nyt korjannut ihan purkamolta osat hommannut ja korjannut, etkä tämmösiä. Ei oo yhtä mukava nyt korjata tämmösiä. Tuon pitäisi olla jo iso rälläkkä, että yltäisi läpi tästä leikata. Mutta kyllä se nyt pahasti näyttää siltä, että joudutaan tämä uusi hankkimaan joka tapauksessa. Vaikka näitä saisi hirveästi muokata näitä ohjauksen osia. Jos mä en oo tuolla tiellä ajella. Ja tästäkään lähti ehkä 5 milliä poikki, että voisi siihen jonkun aluslevy laittaa sitten, mutta kyllähän se vakuutusyhtiö, jos jotakin sattuu, niin kyllähän se aina jonkun tekosyy keksii, että ei tarvitse varmasti korvata mitään. Ja siinä on varmasti semmonen syy sitten. Ja kyllähän sen toisaalta ymmärtää, että näitä pitäisi mennä itse sepittämään. Mutta irtihän tämä tästä olisi suotava, että suohan sitten uusi paikalla. Ohjausvääntiö. Tämmönenhän siihen pitäisi hommata. 165 €. Ja sitten tämä itse akseli vielä, niin se on toisen mokoma, niin se on äkkiä 350 €. Voi että kun olisi heti korjattu ihan oikein, eikä ruvettu hitsailemaan. Tuossa näkyy vielä, että se on niin tuoton myöten ne poorit tuossa. Tää kokeilla tuohon paukutton moskalla lähteekö se sitä? Vai joutuuko vielä? Että ei joudu halakaisemaan tätä koko. Tää vielä jostain purkamolta kysellä käytettynä, että tuo taisi olla uusi, mikä oli tuo 165 €.
läks. Eiköhän se tämä nyt kun tässä on. Se ei mene ennusta. Kohan se jotkut holokit. Nyt pitäisi tämä nosto ihan tuosta ja tuosta vielä katkaista tämä. Niin me tehdään. Sitten me suohaan tämä varmaan tästä irti. Tämä on tästä joskus varmaan katkennut. Tää ihmettä. Joo. Niin se on. Niin, kato. Joo, eli se oli siitä murtunut. Siitä oli murtunut tämä osittain jo irti. Kerta se täältä kun heilutteli, niin täällä oli hirveä välyys. Eihän täällä ole mitään välystä nyt. Tämähän liikkuu, kun heiluttaa tällä. Eli se ei olisi paljon ehkä tarvinnut, niin se olisi murtunut tuosta ja sitten olisi ollut ohjaus menetetty. Sen takia ei uskaltanut just lähteä sinne tielle paljon ajelemaan. Ei kehto hengellä ja varsinkaan muiden hengellä sitä leikkiä, että kyllä nämä pitää kuntoon laittaa. Jos tiellä mä en oo ajele. Joo. Mä pitäis suohan nyt pysymään yllällä. Pitääkö siihen on mulla tulla noita pukkia. Samahan on kun tehty tää. Näin. Noin. Hyvä. Näin nikkästi. Nythän tämä pitäisi tästä puolta poikkea. Näin nikkästi, joo. Sinne tarttuu vielä kiinni johonkin. Tulee nyt pois siltä, niin päästään makkarakeiton syönti. Hirveen nälkä. Näin. Sieltä tuli joku tuommoinen. Joo, tämähän se pitäisi sitten purkkoa tästä poikkeen tästä navasta. Mielenkiintoista, kyllä. No, ei se ota kurata purkamaan. Pitää kyllä käydä välillä syömässä tässä. Palataan sitten astioon. Pitkästä aikaa tein makkarakeittoa toissa päivänä, niin on se kyllä hyvä. Ruisleipeä. Siihen vaan voita pielle ja makkarakeitto. Niin ai että. Eipä sitä mies muuta ravintoa tarvitsisi. Tää tuokin mitata. Näitäkin on eri mittaisia noita olka-akseleita. Ja sattuu sitten oikeanlain. Joo, minäpä lähden syömään. Palataan kohta. Joo, todennäköisesti tän ihan turhaa työtä tuossa, kun rälläköin tämän. Se jos olisi tuo ohjaussylinteri ottanut tuosta irti ja se yhdystango ja paukkauttanut tulla moskalla tuohon, niin se olisi lentänyt sitä samalla tavalla. Se oli murtunut täältä sisältä. Lähes sitä kun tämmöisiä patenttia tekee, niin ei varmaan tule miettineeksi sitten, että suottaa joku vaikka henkisen menettä tämmöisen takia. Tämäkin olisi voinut irrota ihan milloin. Jos en olisi huomannut silloin, kun läksin tuonne, olin lähdössä sinne tielle ajelemaan, niin no se olisi voinut olla turle jossain vaiheessa antanut periksi ja sitten olisi mennyt mehtään tai vastaan tulevien kaistella. Mutta onneksi huomasin tuossa talon nurkalla jos. Joo, pitää tuolta purkupojille laittaa varmaan maanantaina kyselyä, että soitto sinne. Että aika suolliselta tuntuu. Se on pari sattoa maksaa tuo ja tämä 105
110, eikö se ole? Vai 160? Melkein 400 varmaan toimituskuluinen tulisi hinta. Että siinä mielessä tos ymmärrettää sen, kun se on joku tolleen sepittänyt, mutta se on säästänyt siinä pitkän pennin. Mutta hyvähän se olisi pitää näitä vanhoja vehkeitä kunnossa. Tässäkin on kuule traktoria vielä isältä pojalle ja pojalta pojan pojalle näillä tunneilla, mitä mullakin tullut. Niin pidetään vehket kunnossa ja korjata. Joo, otetaan tuo rasvakuppi tästä irti sitten seuraavaksi. Mikä sieltä lenti? Tiivistä. Tiivistä tullaan siihen uusittavaksi kanssa ja Mas vähän vetistä rasvaa tällä. Pitää kyllä joku roskapussi käydä. Joskus mä sokkat sitä nyt pois. Pieto, tullahan näyttäytymään. Tästähän tämä pitäisi nyt lähteä näin nikkasti, hyvä. Yes. Eiköhän teillä nämä laakerit voipi. Eikö tämä tälleen hillu? No niin. Mä taitan nämä laakerit olla vielä ihan ajettava. Tai sinä tuli. Terve, hyvä. Tuossa. Hienosti, hyvä. Pieto on kyllä kiltti ja hyvin tottelua, kun tullaan aina kun kuhtuu. Myyräjahista malttaa lähtee aina. Mitenkäs tämä on tämän näköinen? Onko tässä vielä joku? Tämä on ihan erinäköinen mitä kahtelin tuolta kuvista näitä uusia. Tämä on tämmönen. Jaa. Semmonen. Putsotaanpas tätä vähän. Nähdään mikä tämä on. Mikä tämä on miehiä. Ottaa vähän mittoja tästä, niin osaa tilata uudenlaisen, uudenlaisen kuin samanlaisen mielellä. Niin tässä on tuo. Tää. Ei kun niin, tässä on tämä. Tämä on neulalaakeri vai mikä tämä on. Nämä laakerit tuntuu ihan hyviltä. Ei noissa nopeuksissa tarvi ihan uudet välttämättä aina olla, kun nämä aukas. Ei me ehkä ruveta noita laakereita uusimman. Tullaan muutenkin jo niin kallis paukku tästä. Joo. Mistähän se uusi pultti tähän pian suohon sitten? Mitäs se sekki on? Tuossa ei ollut kun hitsattu se pultin kanta siihen vaan näytille. Aika keljutemppu. Tuossa näkyy sitä pulttia tuolla. Mikähän kierrelle siinä.
Tämä on kyllä ihan erilainen mitä niissä kuvissa, mutta pitää illalla nyt vähän googletella. Joo. Eli jatketaanpa sitten toisessa osassa, kunhan suohan jostain löydetään uudet hilippet, eli varaosat tähän nyt. Siellä varmaan jotkut hologit on sisällä, mutta se kyllä ei tuntunut niinku väljältä kuluneelta ne, että annetaan niitä olla siellä. Ihan tarpeeksi on tätä remonttia, kun uusittaan tämä kynkkä ja tämä oloka, mikä se oli, akseli. 140. Mutta joo, minäpä jään ottamaan näitä mittoja nyt tästä ja vähän googlettelen ja maanantai-aamuna varmaan sitä purkupojille ja kyselen sieltä osia löytyisikö käytettynä. Jos ei löydy, niin sittenhän se pitää varrota 100 lappusia pöyttää iskemättä sopi taavetin iskuun ja tulloo kiire kohta suoha perälevy perään, kun ruppee sitten. No ei ole onneksi vielä pakkasia, ei näytä, mutta kyllähän se talvisilta tullut. Taavettihan sopi talvella aina levyn perään ja Fiatti sitten lingo. Ei se nyt alkuun talvesta, niin pitää sillä levyllä voi vejellä vähän pohjia, kun eihän sitä nyt voi lingolla heti lähtö. Kaikki hiekat tuosta, viimeisetkin hiekat ja kiveet tuosta tiestä muuta. Ja linko tullut hiekkapuhalle tuosta siinä samalla. Joo, eipä mitään. Minä lähden tutkiskelemaan internettiä ja tuskailemaan, kun mä en näyttäisi kaikki rahat näihin rommuihin. Kyllä minä olen monta kertaa miettinyt, että miksi pitää tiellä näiden kanssa tapella. Jos asuisi jossain rivitalossa, niin mitenkä paljon tuossa sijasta monta sattua euroa, kun ei tarvitsisi korjalla näitä romuja. En tiedä, mikä ihme siinä on tässä ihmismielissä tämmöinen. Pitää kiduttaa itse tällä korvassa. No, eipähän siinä. Kai tästä jollain sairaalla tavalla nautti, niin kuin sillä yhdellä videolla tosissaan. Joo, minä lähden nauttimaan nyt lauantai-illasta. Ei kun näkee. Muistankehan tilata kanava, jos että on vielä tilannut jotakin lohtua tähänkin tilanteeseen. Toissa kun saisi edes muutaman tillojen lisää tuossa tälläkin videolla. Pikkuhiljaa se sieltä kasvaa kanava. Mukava harrastus tämä videoiden teko ja semmoinen projekti kanavan kasvatus. Saisi vaikka joku päivä vaikka 5000 tilloja. Sehän olisi aika kova. Siihen mennään vielä vuosia, mutta eipä tässä kiire. Hyvä. En muuta kuin näkemiin. Muistakaa pistä peukkua ylös tai alas. Ihan miltä tuntuu. Heippa. Ei tosiaan voin tällä myyriä kaivella. Katokke minkälaisia kuoppia. Ei tarvi kohta peltoa kyntte, kun Pietu on tämä jo kiäntänyt. Miten löytyy? Miten sieltä löytyy? Sielläkö ne on mua alla ne myyrät? Sieltähän niitä löytyy. On mielenkiintoista. Kohta se sieltä jonkun myyrän vetäisi. Eiköhän me lähdetä Pietu syömään ihan oikeata ruokkoa. Että myyrät nyt rauhaa. Sinä jo yhden saat metästettyä sieltä. Ei tarvitse hirveästi kynsiä leikellä, kun kaivellaan tälleen. Pysyy kynnetkin lyhyen. Joo, nyt Pietu lähettää.